Miksi tämänkin pitää olla näin pahaa? Mene pois, mä haluun olla yksin. Ole. Täällä olisi toimitus Salla Matilalle olla. Jätä mut rauhaa. Hei Salla, tuu. Se on Ismo täällä. Kyllä mä nyt sen tiesin. Hei, tulisit nyt maa Salla. Mitä sä oikein haluat? Sun takalisto. No mä ajattelin, että pieni seksi maistuisi. Ja? Oi. Mä toin. Tekopenis. Liikaa kaloreita, liikaa hiilareita, liikaa kaikkea. Mä haluan olla rauhassa, kittiä meillä. Ota nyt sulle. Sen jälkeen mä lupaan lähteä. En mä sais. Mä oon ihan varma, että tää piristäis sua. Sitä aikaisemmasta. Mä laskin sun maan. Mulla ei ollut mitään tarkoitusta. Annatko toisenkin palasen? Oi. Tarkoittaako tää sitä, että mä saan sun takalisto? Joo. Mutta eikö se ole ihan hyvä juttu, että sä saat mun äitteles? No, tavallaan joo, mutta kun mä en halua yksin. No sähän voit tehdä tän ihan mielesmukaisesti. Mun ja sperma. Mutta kun en mä semmoista kaipaa. No mitä sä sitten oikein kaipaat? Kaikilla muilla on uraa, puoliso ja lapsia. Mulla ei mitään muuta kuin tää asunto, joka on jäänyt mulle vankimielisairaalaan suljetulta serkulta. Muuta mulla ei oo. Niin Salla, sä et ole kyllä sellainen ihminen, joka antaa Mitä sä sanoit? No hei, mitä väliä? Oi. Anteeksi rouva. Hei. Vittu. Hei. Huomenta. Huomenta. Täyttelen tässä porinoista ja mun näyttää olevan aika vähissä. Ismo, sitä eilisestä. Mitä siitä? Mä taisin käyttäytyä vähän oudosti. Eihän siinä mitään pahaa ollut. Tai siis mä tarkoitan, että seksi kelpaisi. Niin. Kyllähän ystävät aina joskus osoittaa toisilleen kiintymystä. Aivan. Niin ja Etelämaassa sehän on ihan normaalia. Nehän noksi. Ihan Alvaris. Joo. Mitä sä puhuit niistä p***sistä? Joo, vähissä ovat. Mutta mä taidankin lähteä käymään sillä porinokaupassa. Hei. En malttanut sitten pysyä poissa paikalta. Niin, mä tulin vaan katsomaan, että miten sä täällä pärjät ilman mua. Ihan hyvin mä pärjään. Oon mä joskus pyörittänyt tätä mun yksinkin. Niin. Toiset viihtyy yksinään. Niin, vaikka onhan se mukava puuhastella jonkun toisen kanssa. Niin pystyy juttelemaan. Ei tarvitse itsekseen jupista. Saisiko sulle olla jotain? Joo, jotain pientä Kai sä mun surun tarvitsee. Siis mitä sä vihjailet? Että mä tulin tänne kerjäämään jotain jutusta vai? No, enhän mä sitä. Mä vaan tarkoitin, että muuta en. Niin, sä saat 5 tonnia. Ja vielä pesäpallomailla. Sun takalistoon. Keskiviikkona takahuoneessa. Niin just. Salla. Hei! Seis! Hei. Tää tekopenis. Tähän sopisi hyvin jälkeen. Mun Niin? Mä ajattelin, että haluaisit sä lähteä syömään mun kanssa sen munan. Mä voisin laittaa tämän kaupan vähän aikaisemmin kiinni. Mitä helvetti? Jaa, sä tulet nyt tällaiseen paikkaan. No ihme, kun ei tarvinnutkaan varata. Olisit sä sit halunnut jonkin paikkaan? Ei, kun tää on just hyvä. Tää ei ole nimittäin mikä tahansa. Huomata. Täällä on kaupungin parhaat pinnut. Se pohja. Se on just sopiva. Ihana. Musta mies. Mitä sinä haluaa? Saanko mä tilata? Mä tiedän yhden just sopivan. No mikä siinä? 2 kebabpintaa, tupla munalla ja paljon spermaa. Sä muistit mun suosikin. Se on helppo muistaa. Sattuu nimittäin olemaan munkin lemppari. Penis. Kuulostaa apina.